Heippa ja tervetuloa kuuntelemaan Kesytä stressi-podcastia. Mun nimi on Miia Huitti ja mä haluan auttaa sua saamaan stressin lievittämisestä semmoisen arkisen, kivan ja innostavan jutun sun jokaiseen päivään siten, että sä jaksat paremmin ja voit paremmin koko ajan. Tänään mä ajattelin jutella sulle siitä, että kuinka syvällä ne meidän stressin juuret itse asiassa onkaan ja toivottavasti saat semmoista oivallusta ja ennen kaikkea myötätuntoa sua ja sun edeltäjiäkin kohtaan. Silloin kun mä aloin toipua siitä mun uupumuksesta ja vaikeasta masennuksesta, niin mä jostain toistuvasti sain lukea, että suurin syy meidän stressiin on siinä, että miten me suhtaudutaan asioihin ja se on siinä meidän tavassa toimia ja niissä ohjelmoinneissa. Ja mun eteen pomppasi tästä Epikteetoksen lause jotenkin siten, että asiat ei niinkään järkytä meitä, vaan se, miten me niihin suhtaudutaan. Ja sitten mulle siitä lähti semmoinen ketju, että jos se on näin, että mun ajatukset ja mun toiminta ja mun ohjelmoinnit on se suurin syy mun stressiin, niin sittenhän mä voin vaikuttaa niihin. Ja sitten, että mistä ne sitten oikein tulee. Ja mä opiskelin muun muassa Turun yliopistossa, on tämmöisessä lääketieteellisessä tämmöinen stressilääketiede-opintokokonaisuus. Ja siellä puhuttiin muun muassa siitä, että kuinka meidän tämänhetkiseen stressiin ja siihen meidän stressin sietokykyyn ja vaikka meidän terveyteen ja hyvinvointiin vaikuttaa jo se, että minkälaisia lapsuuden kokemuksia meillä on siellä ihan varhaisessa lapsuudessa. Ja jopa se, että kuinka stressaantunut vaikkapa meidän äiti on ollut odotusaikana. Esimerkiksi vaikka 9-vuotiaana puhkeava astma voi liittyä siihen, että äiti on kokenut voimakasta stressiä silloin, kun olet ollut siellä äidin masussa. Ja sitten jotenkin siitä lähti niin vielä laajentumaan se ymmärrys, että ei pelkästään ne meidän omat kokemukset ja ne meidän omat, vaikkakin ennen puhekykyä jo koetut jutut ja jo siellä kohdussa koetut paineet vaikuta, vaan myöskin se, että meille siirtyy myös niitä meidän isovanhempien ja isovanhempien tapoja ajatella, tapoja reagoida. Meille siirtyy heidän pelkoja. Esimerkiksi eri tutkimuksissa on todettu, että mitä voimakkaampi pelko sun edeltäjillä on ollut, niin sitä vahvemmin sen pelon on ollut syytä siirtyä jo geeneissä sitten eteenpäin, jotta se suojaa sitä jälkipolvea. Ja kukakohan viisas sanoi sille, että stressi on pelkoa, joka on muuttunut fyysiseksi. Ja oirehtii sitten myös fyysisellä tasolla. Tästä on kirjoittanut paljon esimerkiksi Pirkko Siltala, tämmöinen psykoanalyytikko, joka on kirjoittanut aivan mahtavan artikkelin. Mä linkkaan sen tuohon alle. Se oli jotenkin näin, että kannatko mummosi taakkaa. Ja kun me lähdetään tarkastelemaan sitä meidän omaa stressiä, niin me saadaan huomata, että me todellakin kannetaan sitä isoisän tai isoäidinkin taakkaa jo. Ja niitä kokemuksia ja niitä tunteita ja pelkoja ja huolia tiedostamattamme. Ja suuri osa meidän stressistä on ihan sellaista tiedostamatonta. Jopa joidenkin tutkimusten mukaan jopa 90% meidän stressistä on tiedostamatonta. Tarkoittaa esimerkiksi sitä, että me vaan automaattisesti toimitaan ja ajatellaan jollain tietyllä tavalla ja meillä on jotkut tietyt tavat toimia ja tietyt
tavat reagoida, jotka ihan automaattisesti tiedostamatta lähtee käyntiin. Semmoinen kuin Manfred Zimmermann ainakin, ja moni muukin varmaan, mutta ainakin tämä Manfred, niin oliko 90- vai 80-luvulla tutkinut meidän mieltä, ja hän toteaa, että meillä on tällainen kaksijakoinen mieli, meillä on 2 rakennetta, tietoinen ja tiedostamaton. Ja mikä on mielenkiintoista, niin siinä tutkimuksessa kävi ilmi jotenkin, että meidän tietoinen mieli on aika kuitenkin sellainen heikko ja hidas. Se raksuttaa noin 40 bittiä sekunnissa. Ja sitten taas meidän tiedostamaton mieli, se paikka, minne ne on ne automaattiset toimintamallit ja ajatukset ja tavat reagoida ikään kuin tallettuneina ja jotka sieltä laukee alta aikayksikön tiedostamatta, niin se raksuttaa jopa semmoinen 40 miljoonaa bittiä sekunnissa. Aika paljon vauhdikkaampaa ja tehokkaampaa on se prosessointi. Ja se, että me ymmärretään tämä, että okei, meissä on paljon sellaista, mitä me ei tiedosteta, mikä aiheuttaa meille stressiä ja mikä tulee jo vaikkapa menneiltä sukupolvilta, niin mulle se oli ainakin jotenkin semmoinen, että ei se ole vaan mun vikaa ja ei se ole vaan niin, että mä vaan tässä nyt olen stressipäissään ja olen siihen kaikkeen syyllinen. Ja samaan aikaan ei myöskään tarkoita, että me aletaan syyttämään ja syyllistämään meidän edeltäjiä. Siellä on aika lähellä nämä sotamuistot, esimerkiksi jopa joku nälänhätä. Esimerkiksi mun iso äiti oli oikeastaan salannutkin vähän sellaista asiaa, että mä luulin, että hänellä oli 1 lapsi. Mutta hänellä olikin niitä useampi, mutta aika moni oli kuollut tyyli ensimmäisen muutaman ikävuoden aikana johonkin kulkutautiin. Ja sitten alkoi jotenkin ymmärtää paremmin sitä järkyttävää menettämisen pelkoa ja sitä hirveätä huolta, mitä mun mummo on kantanut. Ja semmoista jotenkin, että meidän mummo oli tämän mun isoäidin lapsi, niin tiedätkö, ihan vaikka semmoinen, että mä asuin Espoossa ja mummo sitten tuolla Oulun seudulla kuunteli aina kaikki radion noi liikennetiedotteet. Ja sitten kun oli Espoossa Kehä Ykkösellä sattunut kolari, niin mummo oli aina aivan varma, että se on ollut minä. Ja se aina soitti ja varmisti. Ja se oli raskasta se huoli. Ja sitten kun ymmärsi tänne, että mistä se hänenkin huoli voi johtua. Ja että mitä siitä on sitten siirtynyt vaikka mun äidille ja mulle. Niin siihen tuli jotenkin semmoinen anteeksianto ja armollisuus ja lempeys. Ja se on jotenkin kaikessa kuitenkin se kaiken stressin lievittymisen A ja O mun mielestä. Miten muuten se saattaa sulla näkyä? Ne mitä sä oot kokenut lapsena, niin sä oot kokenut ne ja ottanut ne semmoisina totuuksina ja alkanut uskoa niihin. Ja ne ei välttämättä ole ollut pelkkiä hyviä juttuja, mihin sä oot uskonut. Mä käytän paljon luennoilla ja valmennuksissa esimerkkinä tällaista koulun yksinlaulutilannetta. Sä saatat kuulua siihen valtaosaan meistä suomalaisista, jotka piti sitä ihan järkyttävän, pelottavana ja ahdistavana ja jännittävänä ja nöyryyttävänä ja häpeällisenä ja kaikkea. Ja jos näin oli, niin sä saatat kuulua myös siihen joukkoon, joka toteaa, että on ihan hirveätä esiintyä tai olla esillä tai pitää jotain presentaatiota perjantai-palaverissa, vaikkakin ne on mun ihan tuttuja kollegoita. Sulla on tallettunut siitä yksinlaulukokeesta sellainen muisto, että sinne sun tiedostamattomaan
kymmeniä miljoonia bittejä vauhdikkaasti prosessoivaan prosessoriin, että se, että sä oot esillä yksin siinä lavalla niin sanotusti, niin se voi olla potentiaalisesti uhkaavaa ja nöyryyttävää ja häpeällistä. Ja se muisto sussa laukeaa. Ja sä koet sitä samaa jännitystä ja kauhua siinä sun tuttujen kollegoiden edessä kuin mitä sun keho ja mieli koki silloin siellä tokaluokan yksinlaulukokeessa luokan edessä. Ne voi olla tällaisia aivan viattomia muistoja ja kokemuksia, joista on muodostunut sulle semmoisia uskomuksia ja toimintamalleja, että ne aiheuttaa sulle stressiä. Ne voi olla sitä, että se on vertailtu sun sisaruksiin tai koulussa sanottu, että susta ei tule koskaan mitään. Ja sä oot vaan oppinut, että sun täytyy suorittaa aivan hulluna, tehdä vielä enemmän, jotta sä todistat niille sun epäilijöille, että susta kyllä tulee jotain ja sä kyllä pystyt. Ja se saattaa näyttäytyä vaikka työelämässä semmosena ja kodissa semmosena jatkuvana suorittamisena, täydellisyyden tavoitteluna. Ja sitten kun sä lähdet tutkailemaan sitä sun ajatusta ja toimintamallia, niin sä huomaat, että eihän se ole totta. Harva näistä meidän ohjelmoinneista, varsinkin sellaisista, jotka kuormittaa meitä, niin ne harvoin on totta. Sä oot arvokas, vaikka sä et suorittaisi yhtään mitään. Yksi konkreettinen ja hauska, mielenkiintoinen esimerkki on mun ystävästä. Sanoi, että tämä on muuten Stressikupla-kirjassakin tämä esimerkki, että hän huomasi, että lapsena aina kun taivaalla lensi ihan tavallinen vaikka Finnairin lentokone, niin hänelle tuli semmoinen pakokauhu ja tarve piiloutua ja mennä turvaan. Ja muut hänen ystävät ei koskaan kokenut sellaista. Ja sitten hän sai kuulla vasta myöhemmin aikuisiällä, että hänen isoisä oli ollut tämmöisessä lentokonepommituksessa, sotatilanteessa jossain lentokonepommituksessa. Ja sieltä tämä isoisän kokema trauma niin oli ollut hyvä sitten siirtää jälkipolville tämmöisenä tietona, että joku taivaalla lentävä objekti voi olla hengenvaarallinen, että kannattaa suojautua. Meillä kaikilla on näitä tuhansia ja ne on ihan äärimmäisen mielenkiintoisia ja on tärkeää jotenkin pysähtyä niiden äärelle, oivaltaa, että meillä on niitä ja sitten kun siellä arjessa välillä pysähtyy ja rauhoittuu ja alkaa tulla tietoiseksi, että tämmönenhän mulla on ja tämähän mulle sitä stressiä aiheuttaa, niin silloin sä oot jo pitkällä. Ja yksi tapa näiden äärelle pysähtymiseen on just se, että sä otat jonkun päivittäisen hetken, mielellään vaikka muutamankin kerran päivässä, että sä teet jotain pysäyttääksesi sen kiireen ja älämölön siinä ympärillä ja hiljennyt ja rauhoitut ja hengittelet ja näet ikään kuin itseäsi ja sitä sun tekemistä selkeämmin. Ja alat sitten ikään kuin raivata niitä kuormittavia uskomusmalleja pois ja tuoda tilalle jotakin sellaista, mikä ei stressaa sua, vaan voimaannuttaa ja vie jotenkin enemmän eteenpäin. Ja tämä samalla tavalla kuin se päivittäinen stressin lievittäminen, niin on semmoinen loppuelämän matka. Ja jotenkin kun on näiden äärelle semmoisella suurella uteliaisuudella pysähtynyt jo monta vuotta, niin tuntuu, että ei se lopu ikinä. Että aina sieltä oivaltaa jotakin ja aina tulee joku uusi ymmärrys siitä, että tällaisiakin ajatuksia mulla on ja nämä ei näytä olevan edes totta. Tällaisia ajatuksia tänään. Laita mulle viestiä vaikka, että jos koit jonkun lampun syttyvän ja huomasit vaikka sun suvussa ja sun toiminnassa jonkun sellaisen mielenkiintoisen yhtäläisyyden. Aletaan tekemään tämänkertainen yhteinen pieni harjoitus. Hengitellään vaikkapa. Tehdään tämmöistä 4
4, 6, 2. Hengitystä. 4 sisään, 4 pidätys, 6 ulos ja pieni 2 laskettu pidätys. Ootko valmiina? Voit sulkea silmät ja ottaa semmoisen hyvän asennon. Tuossa sun hengitys ihan sinne vatsaan asti. Ja koita hengittää nenän kautta sisään. Taas sisään. 2, 3, 4. Pidätä. 2, 3, 4 ja ulos. 2, 3, 4, 5, 6 ja pidätä. 2. Sisään. 2, 3, 4. Pidätä. 2, 3, 4 ja ulos. 2, 3, 4, 5, 6 ja pidätä. 2. Sisään. 2, 3, 4. Pidätä. 2, 3, 4. Ulos. 2, 3, 4, 5, 6. Pidätä. 2. Anna kehon rentoutua sisään. 2, 3, 4. Pidätä. 2, 3, 4. Hengitä ulos. 5, 6. Pidätä. 2. Sisään. 2, 3, 4. Pidätä. 2, 3, 4. Ulos. 2, 3, 4, 5, 6. Pidätä. 2. Voit pitää silmät vielä suljettuina ja tasata sen sun hengityksen normaaliksi. Tunnustele vähän sun oloa nyt. Miltä sun kehossa tuntuu? Entäpä mielessä? Toivottavasti rauhallisemmalta, rennommalta, paremmalta. Mä toivotan sulle ihanaa päivää ja kuullaan taas pian. Heippa!